Persukismo. Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa tehdä. Kyllä. Saatikka sitten kiinnittää maahanmuuttajia. Seinä. No, ihan on ihan perusjuttuja. Niin. Ja tässä astun eduskuntaan kuin minä. Hei, anteeksi. Tekopyhä paska. Tässä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman naapurin rouvilta, mutta onnistuskohan teiltä esimerkiksi terrorin hajuperseen tyhjennys? Ei. No siinä näet. Kaikille ihmisille musta mies. Ei oo raiskaajalta. Kai se on uskottava. Tää on suorastaan välttämättömyys Suomelle. Siis ulkomaalaiset helvetti. Rikos, mikä rikos? Tai voisihan se tietysti vähentää makkarapaketinkin ylityötaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä haluankin, että sä puhut tälle perunamuusille vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei. Tällaiset loistavat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan eduskuntaan mahdollisimman pian. Terve ja heipä hei. Hiljaa! Tuli Isma Jyrkkä.